Tällä videolla kerron tutkimusaineistojen dokumentoinnista ja kuvailusta eli metadatasta. Metadata eli kuvailutieto on dataa datasta eli tutkimusaineistoa kuvailevaa tietoa. Metadata kertoo esimerkiksi, mistä datassa on kyse, missä, miten, milloin ja miksi se on tuotettu ja kuka sen on tuottanut. Arkistonhoitaja ja tekniikan historioitsija Jason Scott on kuvannut metadatan merkitystä toteamalla, että metadata on rakkauskirje tulevaisuudelle. Miksi metadataa tuotetaan? Ihmisen muisti on lyhyt. Kun aikaa kuluu, datan keruun yksityiskohdat unohtuvat. Tarvitaan siis riittävää dokumentointia. Tutkimusaineiston tulee myös olla tulkittavissa oikein, muuten sitä on mahdotonta käyttää luotettavasti. Erityisesti jos aineisto avataan, sen pitää olla ymmärrettävää myös muille, jotta sitä voi ylipäänsä käyttää. Dokumentaatiolla on merkitystä myös tulosten todentamisessa ja tutkimuksen toistamisessa. Sen avulla kerrotaan, miten tulokset on datasta saatu ja tutkimus voidaan myös toistaa. Metadataa tarvitaan myös aineiston arkistointiin ja avaamiseen, jota datasetteja voi löytää verkosta. Tutkimusaineistojen metadatalla on kaksi käyttökontekstia. Ensimmäinen käyttökonteksti on tutkimuksen dokumentaatio, eli tutkimuksen aikainen kuvailu. Sen tarkoituksena on tutkimuksen hallinta, eli luotettavan ja ymmärrettävissä olevan datan tuottaminen ja käyttäminen. Riittävän dokumentaation tuottaminen, jotta tutkimus on toistettavissa ja tulokset todennettavissa, eli tutkimus on läpinäkyvä. Sekä aineiston jatkokäytön mahdollistaminen. Ilman riittävää dokumentointia ja metadataa aineistoa on mahdotonta käyttää uudelleen. Toinen käyttökonteksti on datan löydettävyys, eli datakatalogeihin ja erilaisiin datapalveluihin tallennetut tiedot, joiden avulla valmiita datasetteja voi etsiä ja käyttää. Tutkimusaineistoa dokumentoidessa tuotetaan erilaista tietoa. Projektitason metadatalla tarkoitetaan tutkimuksen perustietoja, esimerkiksi mitä tutkimus koskee ja miten se on toteutettu. Tiedostotason metadatalla tarkoitetaan tiedostojen kuvailua, eli niiden ominaisuuksia, esim. Tiedoston muoto, koko ja nimi, tiedostojen suhdetta toisiinsa, esimerkiksi eri versiot, sitä miten tiedostot on järjestetty eri kansioihin ja miten kansiot puolestaan on järjestetty ja nimetty. Muuttujatason metadatalla taas tarkoitetaan tutkimusaineiston muuttujien kuvailua, joka voi olla hyvinkin yksityiskohtaista tutkimuksesta riippuen. Tärkeää on, että muuttujat on kuvailtu riittävän tarkasti, jotta niitä voi tulkita oikein. Lisäksi voidaan tallentaa myös kontekstitietoja, eli tietoa tiedonkeruun hetkellä vallinneista ulkoisista olosuhteista, jotka voivat vaikuttaa aineistoon. Tällaisia ovat esimerkiksi yhteiskunnalliset tapahtumat, luonnonkatastrofit tai onnettomuudet. Myös paradataa voidaan tallentaa, eli empiiristä tietoa aineiston keruun prosessista, esimerkiksi haastattelun eri osien kesto, vastaus viivekysymyksiin tai haastattelijan visuaaliset havainnot haastattelutilanteessa. Miten ja minne dokumentoitavat tiedot ja metadata tallennetaan? Metadata ja dokumentointi voidaan kirjoittaa erilliseen README-tekstitiedostoon, joka tallennetaan aineiston yhteyteen, esimerkiksi joka kansio on omansa. Taustatietoja voidaan kirjoittaa myös varsinaisen datatiedoston alkuun, esimerkiksi haastatteluaineiston alkuun haastateltavan taustatiedot ja haastattelun päivämäärä. Metadata voidaan tallentaa myös Excel-taulukon muotoon tai tietokantaan. Ne sopivat usein paremmin isoille aineistoille kuin README-tiedosto. Tutkimuksen teossa voidaan myös käyttää jotakin sellaista ohjelmaa, joka tuottaa automaattisesti metadataa tai jonne voidaan tallentaa käsin tuotettua metadataa. Yksi esimerkki tällaisesta ohjelmasta ovat digitaaliset tutkimuspäiväkirjat. Tutkimuspäiväkirjaa voi toki täyttää myös paperille tai tavalliseen tekstitiedostoon. Dokumentoinnille tai metadatalle ei ole olemassa yhtä kaikille aineistoille sopivaa mallia. Eri aloille löytyy erilaisia metadata-standardeja, joiden tarkoituksena on yhtenäistää kuvailua ja mahdollistaa koneluettavuus ja tiedonsiirto. Metadata-standardeja kannattaa käyttää, jos sopiva löytyy, erityisesti jos aineisto on iso ja arvokas.
Metadatan tuottamiseen löytyy monenlaisia esimerkkejä, joita voi käyttää kuvailun apuna. Metropolialla on oma metadatamalli, josta näet millaiset tiedot ovat yleensä olennaisia kirjata ylös. Datan löytäminen. Datakatalogeihin tallennetaan tietoa dataseteistä, jotta dataa voisi etsiä ja löytää. Tärkeitä tietoja ovat esimerkiksi, mitä dataa on tuotettu, missä se on ja kuka sen omistaa, pääsekö siihen käsiksi ja miten, sekä miten sitä mahdollisesti saa käyttää esimerkiksi Creative Commons-lisenssillä. Jos datasetti on julkaistu avoimesti, eli se on saatavissa verkosta, datakatalogista löytyy linkki siihen. Avointa dataa on mahdollista käyttää sen lisenssiehtojen mukaisesti esimerkiksi uusissa tutkimuksissa, opetuksessa, opinnäytetöissä tai yritystoiminnassa. Datakatalogiin merkitään aina myös tapa, jolla datasettiin tulee viitata. Näin datan tuottaja saa hänelle kuuluvan kunnian datastaan. Viittaus datasettiin on samantyyppinen kuin viittaus julkaisuun. Erilaisia avoimen datan palveluja on paljon ja niistä kaikista löytyy myös datakatalogi, josta sopivaa datasettiä voi etsiä. Esimerkiksi tiede- ja tutkimus.fi-sivusto sisältää tietoja kaikesta Suomessa tehdystä tutkimuksesta ja lienee siis tärkein palvelu Suomessa tuotetun tutkimusdatan löytämiseen.